Taksi! Taksi! Terve! Kuninkaankatu 17. Ei, 20 vaille 4 tuleeko? Ai, kyllä on komeata kesää. Ei, kun tää on bensakoneella. Hei, tosta olisi pitänyt kääntyä. Mihinkä te menette? No ihan siitä asti, kun kortin sain, niin 18 vanhasta. Ajakaapas autosivuun. Autosivuun! Mitä? Autosivuun! Ajakaa autosivuun! Nähdään Pientarelle tohon noin. Nähdään pois. Aivan vika suunta. Mitä se olisi nyt sitten tehnyt? Okei, tämmöstä kyydistä kyllä mitään kannattais maksaa. 175 markkaa. Mä olin minuutin kyydissä. Hei, kun 17,50. Kuulkaa, mä maksan tästä yhtään. Hei! Hei, mistä täältä pääsee pois? Hei!